mutta minä rukoilin lakkaamatta. Tänään on rukoussunnuntai. Raamatun teksti on psalmien kirjan luvusta 40. Minulla oli vaikeaa, mutta minä rukoilin lakkaamatta. Jumala kuuli minua. Hän johdatti minut turvaan. Nyt minä laulan uutta laulua. Se on kiitoslaulu Jumalalle. Monet kuulevat lauluni. Hekin luottavat Jumalaan. Kyllä Jumalaan luottaminen auttaa lopulta. Pahan tekeminen ja valehteleminen ei kannata. Jumala, sinä olet tehnyt suuria tekoja. Sinä ajattelet meidän parastamme. Minä haluan kertoa sinun hyvistä teoistasi. Niitä on paljon.